nähdä toisiansa. Ahaa! Olkot silmiäni, mut en ole eläissäni nähnyt mitään yhtä ihanaa. Ei haittaa ne loisteesi, mun sokeaksi saa! On pimeässä helppo taulustaa. Ja luokseni niin kotiluolla näytä sulle tien. Ja sinut armaakseni vien. Joo, vien. Sade vasta. Pimeys vie hengitystä. Enkä toivo kuolemaa. Voi sun täytyy heti mennä. Ennen kohta valoon mennä. En hetkeäkään elää saa. Oi ei! Lähti kaunis päivän sade. Tämä naiset, niistä ei ole mihinkään. Lähti kaiken maailman tuuliin. Miksi toinen täällä? Valon lapsi on mitä ihmettä. Ja toinen yötä rakastaa.